Menee nyt vaihtoon. Ja nyt ottaa kotijoukko maalivahdin pois. Tää on tietysti varmaan tällaista vähän harjoitteluakin tulevaa varten. Joo, tässähän sitä on hyvä testata ja miksi ei nyt, jos tästä pari näillä vedoilla sitä ei tule edes sitä ensimmäistä, mutta kai tuossa 4 minuutissakin ehtii sen 6 vielä iskee, mutta ehkä tässä tosiaan todellinen syy on se mitä sanoit, että saadaan harjoitella 6-5 pelaamista. Toki sitä varmaan treeneissäkin jonkun verran treenataan varsinkin. Ville Kuusela pistää nyt sitten keskeltä Kuparisen rikki. Vetolaukaus menee hieman ohi. Ja sieltä aika pienestä kulmasta Mikko Kohonen kaventaa 2-6. Tää Kohonen, Kortelainen peittää vain etutolpaan. Ja Ville Kuusela ilmasta 3-6. Hieno maali. Sami Koski hakee takakulmaa, vähän menee ohi. Ja maalin edessä Petri Hakonen ja 4-6. Hakonen, Koski, keskelle Kuuselalle 5-6. 55 minuuttia ja Hakonen, Koski ja Kuusela maalin edestä 4. maali tasoittaa. Siis tämä on jotakin aivan uskomatonta. Eihän tällaista ole tapahtunut tässäkään lajissa ikinä aikaisemmin. Mitä tää voi sanoa? Katsotaan niin, nähdäänkö edes jatkoaikaa vai jatkaako SPV ilman maalivahtia tämän lopun kun peli tuntuu kulkevaa. Että